Tuli nauha. Kyllä se Anttu on tehnyt hyvää tää Tuve-homma. Joo. Niin kuin pelillisesti, mutta muutenkin. Joo. Ei se oikein vielä nappulaliigassa, niin se ei päässyt sillä lailla, siihen joukkueen ytimeen. Tietysti pojat kehittyy vähän eri tahtiin kanssa. Se on ja koko tekee niin paljon. Se oli niin pirun pieni, kato, sit siellä oli 2-3 vahvaa persoonaa. Niin mun mielestä se... Ei ne... Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Hyvä yritys oli! Se kujettanut nauhasta. Pari vapaari meet, kyllä Abdukin tuo kaadettu rankkari on ihan suora selkä jo. Raipuu omatkin vanhemmat, että nyt on rankkari. Ei puhalta. Santtu raja! Hyvä oli, hyvä idea. Maalilla vaan.